Hyvää huhtikuuta! Tervetuloa katsomaan tämän kuun lajin eli OAJ:n ohjevideo. Aloitusasento on kuula rinnalla. Tuot kuulan räkkiin. Aloitusasennossa sulla on jalat suorat ja kuula on siinä rinnalla. Tästä lähdetään tekemään työntö, eli jaloilla pukataan vauhtia. Tehdään allemeno, kyynärpää suoristuu, polvet ojentuu ja liike pysähtyy. Paluu takaisin rinnalle. Muista rauhoittaa kuulo myös yläasennossa. Vaihdetaan käsi rinnalle vedon kautta. Ja sama määrätietoinen tekeminen jatkuu. Näytän sulle vielä, mitä ei saa tehdä, mitkä on niitä ei lasketa toistoja. Pompusta ei saa nostaa, eli kun on tehnyt työnnön ja palaat rinnalle, niin lähdetkin uuteen työntöön ennen kuin se kerkee se liike pysähtyä. Vauhtipunnerus, eli niijaat ja ojennat kyynärpään ja polvet samaan aikaan. Sekä viimeisenä pelkkä punnerus kädellä on myös ei lasketa. Kuulan lepopaikkoja on siis rinnalla ja suoralla kädellä. On myös yksi paikka, missä tekee mieli joskus leputtaa, ja se on ei sallittu paikka. Se on olkapäällä, koska ei olkapää ole silloin kuula rinnalla. Eiköhän tehdä tästä oikein hieno huhtikuu ja nostetaan monta suoritusta. Kiitos sulle, kun tulit katsoa edes ohjevideon. Tehdään oma suoritus perään.